Ensimmäinen kirja tessakunnalaisille, 5 luku, siitä ensimmäisestä jakeesta, kun 22. Valvokaa, mutta ajoissa ja määrähetkistä ei ole tarpeen kirjoittaa teille veljet, sillä te tiedätte itse varsin hyvin, että Herran päivä tulee kuin varas yöllä. Kun ihmiset sanovat, nyt on rauha, ei mitään hätää, silloin turmio yllättää heidät yhtäkkiä, niin kuin synnytyskipu raskana olevan naisen. Eivät he pääse pakoon, mutta te veljet, ette ole pimeydessä, niin että se päivä tosi yllättää teidät kuin varas. Sillä kaikki te olette valon lapsia, päivän lapsia, me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokaamme ja olkaamme raittiit. Ne, jotka nukkuvat, nukkuvat yöllä. Ne, jotka juovat itsensä juovuksiin, ovat juovuksissa yöllä. Mutta koska olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit ja olkaa puhunamme uskon ja rakkauden haatiska ja kypäränämme pelastuksen toivo. Jumala ei ole määrännyt, että osaksemme tulisi vihaa, vaan että saisimme pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on kuollut puolestamme, että me valvoimme taippa nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Kehottakaa siis toinen ja rakentakaa toinen toistanne, niin kuin teettekin. Ja täällä on sitten ohjeita seurakunnalle. Pyynnämme teitä, veljet, antamaan tunnustuksen niille, jotka näkevät vaivaa teidän keskuudessanne ja ovat teidän johtajanne Herrassa ja neuvovat teitä. Pitäkää heitä erityisen rakkaina, heidän työnsä tähden. Eläkää rauhassa keskenänne. Kehotamme teitä, veljet, luunnelkaa kurittomia, rohkaiskaa alakuloisia, tukekaa heikkoja. Olkaa kärsivällisiä kaikkia kohtaan. Katsokaa, ettei kukaan koskaan kenellekään pahalla. Kostako kenellekään pahalla, vaan pyrkikää aina tekemään hyvää toisillemme niin kuin kaikille. Sitten tässä on hienoja lukuja lopuksi. 16 eteenpäin. Iloikkaa aina. Aamen. Rukoilkaa lakkaamatta. Aamen. Kiittäkää joka tilanteessa. Sillä Jumala tahtoo teitä Kristuksessa Jeesuksessa. Henkeä älkää sammuttelua. Rohoitumissa älkää väheksykö. Mutta koetelkaa kaikki. Pitäkää se mikä hyvä on. Karttakaa kaikenlaista pahaa. Tänä päivänä. Tiedätkö te, mistä me saamme sitä iloa? Kun me antaudumme, rukoillemme, taistelemme, niin Jumala antaa meille sen ilon ja voiman. Mekään ei ole Veikon ja Hilkan kanssa tänne lähdetty, että me vaan täällä kuljekselemme. Jumala on puhunut meille tässä työnäystä. Mulle on puhunut aikoja sitten. Minä olen elämässäni tehnyt raskaita töitä, hirsiä ja rakennuksia tehnyt paljon. Ja nyt on koneellistettu sekin homma. Mutta nyt olen päässyt eläkkeelle ja nyt ajattelen, että nyt tämä loppuaika. Minä otan kirin ja juoksen kohti loppupalkintoa. Ja tien sitä työtä, mitä Jumala on mulle puhunut. Mä muistan, kun Ilo Ylivainen oli meillä Alajärvellä. Se oli meillä kotonakin paljon. Mä olin tuollainen pikkupoika. Se sanoi, että tuosta tulo niin julistaja. Se katsoi ihmisen läpi. Ja minä haluaisin, että pyhä henki koskettaisi meitä kaikkia täällä. Amen. Jumala antaisi semmoisen voiman ja ilon ja rakkauden seurakuntille ympäri Suomen maa. Lähtekö se minusta, lähtekö se teistä? Ja tiedättekö, Jumala valtaa, kun se valtaa. Me emme pysy siinä tulen päällä. Me menemme liikkeelle, me lähdemme, kuljeksemme koko Suomen maata. Ja tämä Suomikaan ei piisaa, kun me Jumala puhuu tänne sisälle, niin me teemme sitä työtä. Valloitamme maata Kristukselle. Kato, työllä on kiire tänä päivänä. Sielutkaan menee kanotukseen. Mä tiedän, mä kerron teille yhden asian. Minä olin silloin, siitä on aikaa 30 vuotta. Meillä oli teltta koulun pihassa. Mä näin ilmestyksen siinä, että rokotili tuli ja vei 2 ihmistä sinne maaperään nielas. Ja tiedätkö, että mulle tuli niin voimakas hätä. Minun piti mennä sinne eteen, mutta kun minä en uskaltanut, mä pelkäsin silloin ihmisiä. Minä en uskaltanut mennä sinne eteen, mä sanoin, nyt rukoillaan. Se rokotili vei.
Ja mulle tuli semmonen, että vihollinen vie liian paljon väkeä yhtä, kaksi kerralla. Siinä näytettiin. Niin tiedättekö mitä? Ei ollut kuin kaksi päivää, niin talon isäntä ampuu itsensä ja vaimonsa. Vihollinen vei. Meidän pitää olla valppaina. Meidän pitää rukoilla. Meidän pitää auttaa heikkoja. Meillä on monenlaista apua tarvitsevia ihmisiä. Me voidaan auttaa rahallisesti, mutta me voidaan viedä, puhua, kertoa Jeesuksesta heille. Tehkää parannus. Hallelujaa. Suuri ilo, että saamme olla täällä teidän kanssanne ja saamme yksi usko ja yksi kaste. Kaikki on yhtä. Me saamme kiittää ja iloita siitä, että saamme olla yhtä tänä päivänä Jeesuksen Kristuksessa. Ollaan yksi sydän ja yksi sielu, kun sanotaan, että missä Herran henki, siellä on aina vapaus. Kiitos Jumala, että ollaan nyt vapaita tänä päivänä. Ei arkailla toinen toisiamme, koska me olemme saman isän lapsia. Olemme uudesti syntyneitä elävään uskoon ja toivoon. Minä ainakin kiitän siitä elävää Jeesusta, että saan olla tänä päivänä uskossa Jeesukseen Kristukseen. Mikä kallein asia, että sielu on pelastunut ja aina vain kilvoitella ja kilvoitella eteenpäin, uskossa eteenpäin. Tuli tästä evankeliumi Matteuksen mukaan 21. jae. Ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyrön ja Siidonin tienoille. Ja katso, kananilainen vaimo tuli hänen niiltä seuduilta ja huusi sanoen, Herra, Daavidin poika, armahda minua, riivaa ja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Mutta hän ei vastannut hänelle sanaakaan, niin hänen opetuslapsensa tulivat ja rukoilivat häntä sanoen, päästä hänet menemään, sillä hän huutaa meidän jälkeemme. Hän vastasi ja sanoi, minun ei ole lähetetty muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lammasten tykö. Mutta vaimo tuli ja kumarsi häntä ja sanoi, Herra, auta minua. Mutta hän vastasi ja sanoi, ei ole soveliasta ottaa lasten leipää ja heittää penikoille. Mutta vaimo sanoi, niin Herra, mutta syöväthän penikatkin niitä muruja, jotka heidän herrainsa pöydältä putoavat. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, oi vaimo, suuri on sinun uskosi. Tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ja hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve. Hänellä oli tosi hätä ja minä muistan, kun meidänkin tytär tästä ei ole juhannuksen aikaan, ajoivat kolarin ja toisen auton perään ja ei meilläkään ollut muuta kuin hätää Jumalan puoleen. Hän on ollut uskossa aikaisemmin, mutta tällä hetkellä on luopiotilassa, ei ole uskossa. Että Herra, uudista työsi heissä ja pelasta heidät, Jeesus, sillä tämä oli vakavaa Jumalan puhetta heille. Koska ovat saaneet maistaa Jumalan hyvyyttä ja näin se on tänä päivänä, ystävät, että meillä on hätää omaisista. Rukoillaan ja taistellaan niin kuin tämä kananilainen vaimo ei antanut periksi. Ei, ystävät, anneta periksi. Jos meillä on joku asia, niin rukoillaan niin kauan, että vastaus tulee. Koska Jumala on luvannut ja minkä hän on luvannut, niin hän sen myös täyttää. Ja minä uskon ja minä rukoilen niin kauan kuin päiviä on, että Herra, ota sinä meidän lapsemme, uudista työsi heissä. Ja näin se on hätäomaisista, että hekin tulisivat uskoon ja saisivat kokea tämän iankaikkisen elämän ja pelastuksen Jeesuksessa, Kristuksessa. Tälläkin vaimolla oli tosi hätä lapsista, koska riivaa ja vaivasi. Ja me tiedämme, että se ei ole mikään hyvä asia, kun sielun vihollinen saa otteita ihmisessä, niin se repii ja vie vaikka mihin suuntaan. Ja näin sitten, kun Jumala pääsee vasta valtaamaan ihmisen sydämen, hän saa uudistua ja vapautua kaikista siteistä ja kahdista. Tätä minäkin mekin pyydämme miehen kanssa lastemme kohdalle ja ystävien kohdalle. Tänäkin päivänä meillä on sama muuttumaton Jeesus täällä tänä päivänä. Antaa syntejä anteeksi, vapauttaa kaikista sielunvihollisen kahdista, joka yrittää kietoa jopa valitutkin. Tällainen vihollinen on yhteinen vihollinen meillä jokaisella. On taistelua, ystävät, on kilvoittelua eteenpäin, että
saamme oikein kokea tätä väkevää Jumalan läsnäoloa, niin kuin tänä päivänä. Täällä on väkevä Jumalan Pyhän Hengen läsnäolo meidän keskellämme. Saamme kokea, että Herra on täällä meidän kanssamme väkevästi ja voimallisesti siunaamassa ja antamassa meille uutta voimaa matkalle. Sitä me tarvitaan, niin kuin laulussakin laulettiin jo äskettäin, että Jumalan voima on väkevä ja voimallinen antamaan meille uutta voimaa matkalle. Ja sitä minä ainakin janoan yhä enemmän ja enemmän. Kiitos Jumalalle. Ja tässä vielä. Silloin Jeesus vastasi sanoi hänelle, oi vaimo, suuri on sinun uskosi. Tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ja hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve. Ja näin Jeesus sanoi myös tänäkin päivänä Pyhän Henkensä kautta. Niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtuu. Ja näin me uskomme, että tänäkin päivänä Herra antaa meille tätä Jumalan antamaa uskoa, että me kun sanotaan, että niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtuu. Ja että näin tulisi tapahtumaan, ystävä, sinunkin kohdalla. Että Herra antaa sinulle oikein sitä lapsenmielistä uskoa. Sitä minä ainakin tarvitsen tänä päivänä. Heittäytyä niin Jumalan kasvojen eteen, että saa oikein luottavaisin mielin, että Herra, sinä teet vielä ihmeitä ilman määrää. Kiitos Jumalalle. Niin, että kansa ihmetteli nähdessään mykkäin puhuvan, raajarikkojen olevan terveitä, rampojen kävelevän ja sokeaan näkevän, ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Ja Jeesus kutsui opetuslapsensa tykönsä ja sanoi, minun käy sääliksi kansaa, sillä he ovat jo 3 päivää olleet minun tykönäni, eikä heillä ole mitään syötävää. Enkä minä tahdo laskea heitä syömättä menemään, etteivät nääntyisi matkalla. Niin opetuslapset sanoivat hänelle, mistä me saamme täällä erämaassa niin paljon leipää, että me voimme ravita noin suuren kansan joukon. Jeesus sanoi heille, montako leipää teillä on. He sanoivat 7 ja muutamia kalasia. Niin hän käski kansan asettua maahan, ja hän otti ne 7 leipää ja kalat, kiitti, mursi ja antoi opetuslapsillensa. Ja opetuslapset antoivat kansalle, ja kaikki söivät ja tulivat ravituiksi. Sitten he keräsivät jääneet palaset 7 täyttä vasuurista, ja niitä, jotka aterioivat, oli 4000 miestä, paitsi naisia ja lapsia. Ja laskettuaan kansan tyköänsä, hän astui venheeseen ja meni Makadanin alueelle. Ja meillä, ystävät, on tämä Jumalan sana. Kun me tätä syömme ja juomme, me todella tulemme ravituksi. Kiitos Jumala. Tätä, ystävät, kannattaa päivittäin lukea, ja tästä me saamme elämämme ravituksi. Kun sanotaan, että ihminen elää ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Halleluja. Tästä sanasta, kun me tätä syömme ja luemme, me tulemme todella ravituiksi. Kiitos Jumalalle, ja Jumala siunatkoon teitä jokaista tänäkin päivänä ja tulevina päivinä. Jeesuksen nimessä, aamen. Ihan ensiksi kiittelen oikein kovasti koko sydämestäni, että saimme tulla tänne pyhän paikkaa, minä tunsin tuossa, en osannut muuta kuin itki. Sellaista Pyhän Hengen voimaa ja siunausta meidän jokaisen yllä, että vanhankin sydän alkaa jo sulautumaan, ja kyllä se onkin jo aika. Herra tulee pian ja korjaa oman laumansa sinne maahan, missä ei ole tuskaa, ei hätää, ei kuolemaa, ei lankeemuksen vaaraa on. Rakkaat veljet ja siskot Herrassa, meillä on hyvä tulevaisuus ja toivo. Olemmehan panneet elämämme Jumalan toivon varaan. Ja toivokaa ei saata häpeää, sillä Jumalan rakkaus on vuorotettu Pyhän Hengen kautta meidän jokaisen sydämeen, kun me olemme kerran Jumalan omaisuutta. Ja minä kiitän siitä, että Jumala on tänne avannut oven. Teidän pastorinne soitteli ja vähän kysyi sitten
niitä taka-asioita, mitä olen tehnyt ja mitä tietenkin jäänyt tekemättä ja niin päin pois. Ja siinä kertoilin ihan vapaasti, että olen ollut seurakunnan työssäkin yhden vuoden vain, kun Jumala ei ole siihen minua kutsunut eikä asettanut, vaan evankelistan kutsu tuli heti, kun uskoon tuli. Ja minä olen täältä sen vuoden, milloin tulin uskoon. Uskoon tulo 29.4.68 ja Kivijärvellä saatiin tulla uskoon uudesti syntyä. Ja vaimo otti oikein kynään tässä toissa päivänä, se oli vain eilen, ja laski, niin sanoi, että yli 40 vuotta, 48 vuotta ja risat, ainakin nielurisat tähti. Ja näin kuinka Jumala on auttanut, ettei ole tarvinnut lähteä, eikä ole mitään halua lähteä maailmalle takaisin. Ei minkäänlaista halua. Olin entinen juoppo, hullu oikein, viimeisen päälle, ja virkakunta oli vain minun parhaita kavereita. Arvaatte, minkälaista se elämä silloin oli. Ja kun vaimo löysi minut, minä ymmärtän edes katsellakaan vaimoa, vaan kävin tanssiloissa niin kuin hänkin. Ja sieltä sitten jollain silmän heitolla saimme yhteyden toisiimme ja sitten Jumala antoikin meille sitten totuuden sanaa, vaikka ei oltu uskossa, että ihmisen täytyy mennä vihille ja perustaa avioliittoja ja niin päin pois. Ja niin me toteutumme sitten sen. Ja se oli 60 vuonna, ei ollut poliittinen. Yksi aina se lisää tai vähentää. No ei se niin mitään vaarallista ole ollenkaan, kun mä en tämän merkkaile tänne vähän, mutta osas puoleen näin. Ja antakas olla ensimmäinen vauva. Meille syntyi, se oli poika vauva. Ja sitten me huomasimme, että se ei ollutkaan terve. Ja kun minä olin Luopiotielle lähtenyt ja alkoholistiksi joutunut vihollisen kierteisiin, niin eräänä iltana tulen, sitten minä kerron näitä asioita, ei ne helppoja, no, hirveä paikka, mutta jostain syystä minun on kerrottu. Niin tulen juopporeissulta, jätin lapseni, jätin vaimoni, oma onnen varaan. Poika leikkii tuossa lattialla pienellä nukella. Yksi, kaksi, hän sai sellaisen sairaskohtauksen, niin että hakkasi kasvoja tuohon lattiaan ja veri tuli huulista. Niin Pyhä Henki sanoi oikein tietävällä kuuluvalla äänellä, katso poikaasi. Ja siinä hetkessä meni Jumalan miekka minun sydämeni lävitse, kun katsoin poikaan, mutta ei sinä hetkenä vielä en antanut elämätä Jumalalle. Vihollinen vielä vei, hollin aikaa vuosia taisi mennä. Mutta meille Jumala lähetti evankelistat aivan siihen meidän naapurin, tai rajalle naapurin lähetti, ja ne kävivät meillä kerta toisensa jälkeen ja kyselivät, oletteko uskossa, oletteko olleet uskossa, lähettekö kokoukseen. Ja no, minä en hirvennyt sanoa, että minä olen ollut, mutta sitten viime minä kyllä sanoin ja ne alkoi paastoamaan ja rukoilemaan meidän puolesta. Ja silloinkin minä karkasin vaimolta ja yksi, kaksi sitten menin siellä Kivijärvellä pieneintä porukkaan ja siellä Jumalan Pyhä Henki alkoi puhumaan mulle, että minä olen pelastava sinut taivasta varten, muutoin sinä joudut helvettiin. Ja siinä kun minä kuuntelin tuota ääntä, minä lähdin pihalle ja itkin siellä nurkkapielessä ja en hirven poikien nähdä itkeä aikamies. Niin Jumala sanoi, että minä annan kuule anteeksi sinun kaikki syntin. Ja vihollinen tuli aivan tuohon vierelle ja sanoi, ei sinulle kuulu, olet Luopiotilassa. Ja minä tämän kahden voimakkaan välissä pieni mies olin ja kumpaa minä tottelen ja kumpaa ei. Ratkaisin, lähdin autolla ajamaan tai taksi tuli ja haki pois ja vielä vei kotiin ylitä sinne baariin. Mutta kun minä menin sinne baariin, en pystynyt, ei tippaakaan ottamaan enää alkoholia. Lähdin kävelemään siitä ja kulin, siinä oli luterilainen seurakunta, helluntaan seurakunta. Kummatkin olivat kiinni, en päässyt kumpaankaan
menemään sitten, että olisin kertonut tilannetta. Tulin kotiin ja niin evankelistat tarttasivat jo autoa ja lähtivät seuraavaan kyläkuntaan kylälle pitämään kokousta. Minä sanoin vaimolle, hai kiireesti, minua et näe aamulla, minä en pysty elämään enää, minua on lopetettava itseni, ellei minä anna elämätä Jumalalle. Näin tiukalle minä poika raukka jouduin, mutta se on kiitos Jumalalle, että jouduin. Ja kun vaimo lähti hakemaan näitä evankelistoja ja kun se toinen tuli minun silmissäni, se oli niin kuin enkeli, joka astui huoneeseen ja minä heittäytyin noin sohvan viereen. Ja hän siinä rukoili ja julisti evankeliumin kautta minun syntini kaikki Jeesuksen nimen ja veren kautta anteeksi. Ja tämä voima ja tämä Jeesuksen veri on riittänyt tämän 48 vuotta, ei ole tarvinnut lähteä maailman teille eikä turuille, vaan saa viedä evankeliumia lähelle ja kauaksi. Ja yhden asian kerron, Venäjälläkin ollut käynyt 12 kertaa Pietarin vankiloissa ryhmän kanssa. Ja yhden asian minä kerron sieltä, sitten mä näen Jumalan sanan. Me käytiin noin 12 eri kertaa. Vaimo oli kuin yhdesti, kun meillä oli pienet lapset, ei päässyt mukaan. Ja siellä oli nuorisovankila, 1000 oli siinä vankilassa nuoria tyttöjä. Alle 10-vuotiaasta tuonne 30 oli, kun sitten vanhempia ollenkaan, oli joku raja niillä, mikä on nuorisovankila, ja sitten vanhemmat viedään taas toiseen vankilaan. Ja minun vetovuorot sitten tuli. Pastori antoi tai se johtaja mulle vetovuoron. Ja siinä sitten pyysin rukoukseen, kuka tahtoo tulla siihen eteen. Niitä tuli noin 100-150 pelastua. Ja minä kysyn toisen kerran tulkilta, ymmärtikö nuo tytöt, mistä oli kysynyt. Ja kun hän kysyy sitten venäjän kielellä, sitten sanoo mulle suomen kielellä, että kyllä kuule Veikko, ne ymmärtää. Arvatkaa, minusta tuntuu, että minä halaan. Minä olen Suomessa tehnyt yli 40 vuotta, laidasta laitaa kulkenut, eikä niin paljon kerralla, eikä ole tainnut tulla koko systeemissä niin paljon uskoon, kun siinä tuli noin 150. Ja sitten tulivat vielä eteen rukoiltavaksi, tai ne oli siinä eissä, sitten tulivat sinne korokkeelle rukoiltavaksi. Yksi asia, minkä minä sanon, mutta se on kauhea asia, mutta kyllä sitten ilo ja riemu syttyi sen jälkeen. Nuori nainen tulee itkeen hillittömästi. Hän on pitkä vankilakierros täällä, kymmeniä vuosia. Minä sanon, mikä on asian syy. Hän erässä vaiheessa otti pöytäreitä ja 2 omaa lastaan murrasi. Arvatkaa, multa loppui sana. Ei voinut antaa minkäänlaista lohdutuksen sanaa tälle vaimolle. Jumalan pyhä henki sanoi, vetoa Jumalan armoon. Ja kun minä vetosin Jumalan armoon, hän siinä uudesti syntyi elävään uskoon ja toivoon, ja kuukauden päästä mentiin uudestaan. Kuukaan hän otti kitaran, siellä oli jo pikku ryhmä, ehkä 10-15 oli hänen ympärillä soittaa kitaralla, laulele hengellisiä lauluja. Tätä tekee Jumala, ja Jumala tekee tänäkin päivänä. Hän on sama eilen tänään ja ihan kaikissa ja kaikkiseen. Hän antaa syntiä anteeksi, parantaa sairaita, täyttää pyhällä hengellä ja tulella ja uudistaa Jumalan kanssa. Nyt on uudistuksen aika. Nyt on uudistuksen sana. Herää sinä, joka nukut, niin Kristus sinua valaisee. Hän haluaa valaista omaa itseänsä meille, niin minulle evankelistalle, kuin teille saarnaille, laulajille, kuulijoille ja mitäpä sitten ollaankaan. Tällainen Jeesus meillä on. Ja kunnia Jumalalle, että hän on elävä Jumalan karitsa, joka antaa syntejä vielä anteeksi. Me käymme tässä Raamattuun eteenpäin. Avaamme täältä Matteuksen evankeliumin tutun kohdan. Luen siitä vain 3 jaetta tämän päiväiseen elämään.
elämme juuri tällaista aikaa. Ja sana kuuluu näin tasan tarkasti. 12 jae, 13 ja 14, 24. Matteuksen evankelmia. 24. Ja 12, 13 ja 14. Kyllä mä vaimolle sanon vaikka 5 kertaa, mutta en näe sitä. Me olemme hyvin huumorintajuisia vaimon kanssa. Eikö sitä saakin olla? Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja tämä valtakunnan evankelmi pitää saarnauttamaan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille. Ja sitten tulee loppu. Piste. Mikä loppu? Ei tämä maailman loppu. Älkää luuko ollenkaan. Vaikka Herra tulisi tässä ja nyt, 1000-vuotinen valtakunta on vielä edessäpäin. Mutta kuitenkin vielä tärkeämmästä lopusta tämä Raamattu ilmoittaa ja käsittää. Armotalouskausi päättyy, piste, kun Jeesus tulee. Ja me Jumalan kansana odotamme hartaammin kuin aamun koittoa hänen tulossa. Ja jos sinulla ja minulla on tällainen kotimieli tuon yläkertaan, niin kuin siskolle tuossa kertoi, että ollaan yläkertaan päin menossa, niin kuule, tämä antaa sellaista pontta uskon elämään, että se antaa sellaista elämää, halua, mielenkiintoa, rakkautta, voimaa tehdä vielä, kuule, en ole ihan 100-vuotias, mutta en taida sanoa, kuinka vanha olen. Niin ei yhtään vielä nämä vuosikymmenet ole hillinnyt minun menoa. Mutta kyllä minä tuossa jo sanon veljelle, että taitaa olla viimeinen kerta, kun minä kaukana olen, tulemme käymään, mutta ei minä kyllä lopullista päätöstä tähän voi tehdä, tehköön Jumala. Jos Jumala vie, hän voi viiä vaikka niin kuin Vilippuksen kyyvillä, kun ei enää jaksa autolla ajaa. Sekin on mahdollista. On mahdollista kaikki, mitä me uskomme. Mutta tässä Raamatussa oli tämä sana. Sen tähden laittomuus on päässyt valtaan, että on kylmentynyt monien useampien usko. Miksi? Jos me katsomme liikaa tämän maailman menoja, murhan perään, ei ihmisillä ole näin paljon mitään arvoa, ei penninkään arvoa. Ja näitä kun katsotaan, meillä ei kyllä televisio, minä tein todellisen parannuksen sen toussankaan, nämä vitin pois. Kun meidän uskoelämä lähti laskemaan nollille päin, kun sitä tollotottiin kuukausi pari ja sitten minä hävitin pois. Ja me katsotaan vaimon kanssa Kristukseen ennen kaikkea ja toinen toistamme ja rukoillaan joka ainoa päivä 2-3 kertaa. Nyt on rukoiltu näidenkin kokouksien puolesta. Minä tykkään kulkua niin hirveästi rukouksesta, että minä en tekisi mitään muuta kuin vain tuota, niin ei tarvitse muuta tehdä, niin sitä minä tekin. No niin, se siitä. Tämä laittomuus, joka kukoistaa kaikkialla, jos uskovaiset alkaa liikaa ajattelemaan, katselemaan, se on maailmallisuutta ja se tulee meidän elämäämme, se kylmeyttää sen Jumalan antaman rakkauden ja loiston ja sen palavuuden ja se vie vaan aina alaspäin. Mutta silmät luotuna uskon alkaja ja täyttäjä Jeesukseen, joka hän kärsiessä ei katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsen ja otti orjan muodon ja hänet havaittiin sellaiseksi kuin sinä ja minä ihminen olet. Hän otti sen päälle kaiken tuskan, hädän ja kivun, jota hän kantoi siellä ristillä, niin kuin sisko niin hienosti aloitti tämän kokouksen. Kiitos, Herra, on teillä todella uskovia, olet. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti. Mitä vahvana? Minä kyllä lihon liikaakin kerta kaikkiaan, kun minä en paljon mitään tie muuta kuin rukoilen ja luen sanaa ja sitten soita haitaria, mutta en jaksanut tuua tänne päivittäin joka ainoa päivä monta eri kertaa.
Mutta se ei tarkoita sitä, tätä lihavuutta, vaan vahvana olla uskossa, periksi antamaton, niin kuin vaimo luki tuo naisen kohdalla, hänellä oli sitä alkuperäistä uskoa, ei senttiäkään periksi. Ja näin meidänkin täytyy, ja kun sanotaan, että helluntailainen, niin kuka se sitten on pyhäinen lainen kuin helluntailainen? Sitten tämä nimi täytyy pyyhkiä pois, jos tuota, niin me emme ole pyhäinen helluntailainen. Mitä sillä tekee tämmöisellä nimellä? Jos emme sitä olla, mitä sanotaan ja mitä meidän oven päällämme lukee. Kiitos, kun pastori soitti, että voi hallelle, helluntaista kutsutaan. Nämä ovat. Voi että miten on mieluista, voi että on mieluista tulla teidän rukouspiiriin. No niin, ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattava kaikissa kansoissa alkaa ja sitten tulee se loppu. Jeesus tulee, ylistys Jumala. Mutta tämä työ on vielä kesken sinun kohdalla ja minun kohdalla. Siksi me täällä olemme ja kilvoittelemme, että olemme panneet toivomme elävään Jumalaa, joka on kaikkien uskovien vapahtaja, siis varsinkin uskovien vapahtaja, mutta kaikkien muidenkin. Ja me menemme toiseen kohtaan, tässä olisi monta eri kohtaa, mutta minä koitan supentaa tätä pienempää, kun on toinen kokous vielä ja sitten ajetaan vielä 400 kilsaa kotiin ja kohti ja kyllä me aamukahville keretään, elkää hätää. Ja me jaksetaan. Ei muuta kuin mennään ja kiitellään Jumalaa. Otetaan täältä Markuksen evankeliumista toinen kohta, josta vielä saarnaillaan ja puhutaan ja sitten käydään rukouksiin, kun se aika tulee. Markus 16 evankeliumista, kuuliko vaimo? Se usein kysyy toisen, ei se mitään. Kuuliko? Markus 16, on hyvä, kiitos. Olla kohtelias vaan. Hän ruokkii minua niin kuin pikkulintu. Ja 15 luetaan siitä loppuun asti. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoville. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen ja sitten. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat minun nimessäni. He ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä. Nostavat käsin käärmeitä ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Kun nyt Herra Jeesus oli puhunut heille, otettiin hänet ylös taivaaseen ja hän istui Jumalan oikealle puolelle. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla. Ja Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Aamen. Minä kerron pari ihmettä, montakin on, mutta nämä pääihmeet, mitä on tapahtunut, kun kuulitte, kun minä itseni join ihan rappioksi. Ja sitten lähdin Helsinkiin ensi kerran todistamaan, olin ollut jo ehkä vuoden parikin uskossa ja pelkäsin kauheasti. Oli vain pelkästään lääkkeen vallassa eli ja oli. Mutta kun sain sisäisen kutsun lähteä evankeliumia viemään eteenpäin, vaikka kädet tutis, ääni tutis, eikä uskaltanut paljon ihmisiä edes kurkistaa, vaikka oli semmoisessa olossa. Mutta kun Jumala sanoi, että sinä kehotti, että nyt Helsinki kamppeit kassa ja vaimo vei lentokoneeseen, ensi kerran oli lentokoneessa ja pelkäsin, että tämä puttoaa tämä lentokone, mutta siinä pelossaan minä ajattelin, no minä otan itsestään kiinni, kyllähän tämä nyt riittää, kun minä pidän itsestään kiinni. Ja mentiin Helsinkiin ja menin eräseen seurakuntaan sitten kuuntelemaan, vaan en mennyt puhumaan, koska Jumala ei kehottanut, mutta kun menkää. Ja siellä tuli loppuaika, alkoi tulla rukousaika ja minä olin täysin lääkeparassa ja huumeissa.
Ja eräs sitten tuli kutsu taivaasta, minä, tältä Mooseksen kirjasta, minä olen Herra sinun paratees. Aivan nämä sanat tulivat tänne näin ja ne putosivat tänne sydämeen. Ja mä ajattelin, että ei tule totisesti, minä en iliki, minä en uskalla lähteä aamulla pois kotiin, ei lentokoneeseen, ei mihinkään. Mutta sitten siellä oli yksi oikein uskohenkinen veli, ainut, jonka minä tunsin veljeni, minun lihallisen veljeni lisä. Minä näin vinkkasin, tuleppas mulle puhuu nyt Jumala näin. Ja hän vain sanoi, kun minä sanon nämä asiat, että näin Jumala puhuu ja minun pitäisi vielä luopua näistä lääkkeistä, koska lääkäritkin sanovat ja todistivat mulle, että ne ei parane. Nämä meni vaan aina huonompaa kuntoon, kun söin kuukauden lääkkeet viikosta. No, sen saattoi arvata. Myrkky on myrkkyä sittenkin. Ja minä viimein annon tälle veljelle nämä lääkkeet. Hän lähti noin vessaan kävelemään ja nykäsi siellä narusta tai hamasta mistä vähän ja puotti ne Helsingin likaviemärin. Sinä hetkenä tuli Jumalan valtava pyhä hengen voima. Minä en kaatanut tuonne päin, vaan minä kaavun eteenpäin. Ja siinä minä huusin rukoille. Hän sanoi, en rukoile. Jumala jo vapautti. Mä ajattelin, oot se aika poika. Ei rukoilu, vaikka pyysi. En rukoile. Minä tiedän, sillä oli hengen tuntemisen armolla ja ei tarvitse rukoilla Jumalan vapautta. Ja nyt kuulkaa, tästä on jo 40 vuotta ainakin. Ei yhtään lääkettä tähän asiaan. Ei psykiatrilla, ei muullakaan lääkärillä. Ja minkä enempi on ihmisiä vielä, niin sen rohkeampi kuulkaa minä olen. Kerta kaikkiaan. Silloin minä pelkäsin jopa vaimonkin kanssa monta kertaa tutisin pöydässä. Voi Jumala rakas, kyllä meillä on suuri Jumala. No sitten kuule vielä yksi asia, tai kaksi siinä yhteydessä. Sitten meiltä kuoli poika auto-onnettomassa. Miksi minä näitä kerron? Jos sinulla on tänä päivänä jotain murhetta, Jumala kääntää Sionin kohtalo, että me olemme unta näkeväiset ja meidän suumme on naurua täynnä ja kielemme riemua täynnä. Silloin sanotaan pakanaan keskellä, Herran oikea käsi tekee suuria ihmeitä. Ja siitä me iloitsemme, eikö totta? Aamen. Se on niin ja aamen. Ei minun ei ole. En minä pysty edes kusiasta parantamaan, jonka päälle oli astu. Mutta minä tunnen hänen, johon minä uskon. Hän voi tehdä tänäkin päivänä. Hän on sama Jeesus. Älä menetä toivoa, jos on näin heikot julistajat tänä päivänä. Meillä on vahva Jumala ja vahva Jumalan sana. Hän vahvistaa sen sitä seuraavien merkkien kautta. No niin. Vaimo lähtee viemään keskussairaalaan. Olin päässyt jo sähköpuolelta pois, tolopasta puonut ja tullut sitten sairaaksi ja oli selkä meni täältä, likaama oli sieltä pullistunut ja ne lääkärit laittoi sen paikalle ja se aina pullistui pois ulos. Ja ramppasin siinä 3 kuukautta, meni vaan enempi, olin siellä pintillä, makasin vaan, oli jo silloin eläkkeellä kylläkin. En päässyt postilaatikkoon. Vaimo lähtee viemään leikkaukseen ja kun leikkaava lääkäri sitten kutsui, että aamulla leikataan ja pistää sinne sitten tuonne selkään sen näytepiikin, että tuosta sitä sitten aamulla leikataan. Mutta minä ootin koko ajan, mitäs Jumala, nyt sinä tiedät. Minä olen tänne lähtenyt ja minä uskon, että sinä on parantunut. Ja hän kutsuukin toisen lääkärin ja sanoo, että kun tutkitaan tuota poikaa ja käski sitten kävellä näin, ihan minä näytän konkreettisesti ja sitten tehdä vähän niitä liikkeitä. Ja minä olin sotilas, enkä ollut potilas. Niin tämä nainen sanoi naislääkäri, jospa kuule, me ei leikattaisikaan sinua. Minä sanoin, että tuota minä olen kuulkaa odottanutkin, että mitä se Jumala nyt tässä oikein meinaa minun kanssa. Ja antoi lähtöpassit ja tuli viikon päästä lääkärin lausunto ja siinä oli sitten, että näyttääpä olevat terve mies, ei leikata, mutta jos tulee tämmöisiä hetkiä sinun elämään, niin tule, olet valmis, pääset heti leikkauspöytään. Ei ole tullut, enkä usko ainakaan, että tulleekaan. Ja on mennyt jo varmaan, ei koko 30 vuotta, suurin piirtein. Joo, kyllä meillä on ihmeellinen Jeesus. Ja sitten toinen asia. Asuttiin silloin Vimpelissä, Pohjanmaalla. Meiltä meni silloin se poika auto-onnettomuus. Ja sitten toinen raskas asia. Minun tuli syöpä. Syöpä tappaa, eikö? Mutta ei tapa kaikkia. Ei tapa.
joka uskoo häneen. Hän elää aina, vaikka olisi kuollutkin. Ei kuulemme kuollut. No anna olla, minä kävin lääkärissä siellä. Ja ne otti sitten PSA-arvoja. Se oli aika kohollaan. Ja taas leikataan ja taas hoidetaan tätä. Ja kun minä menen sitten niin tutkimuksiin seuraavan kerran, siinä oli niitä hoitajia pitkä rivi, tulivat kuuntelemaan sitten lääkärin lausuntoon. Kahtoo välillä minuun, ei hymyily, oli hyvin. Totisen näkymä, että saapas nahan, kun se kaikki menoa vai tulo. Viimein sanoi, että kuules Veikko, armas kuus. PS-arvot ovat nolla. Taas lähdettiin lääkärin luota iloiten ja kiittää, ylistää. Jumala on Jumala, joka pystyy parantamaan syöpäkin. Ja mulla on oikein intohimo, kuule rukoilla syöpäsairaiden puolesta, koska Jumala minutkin vapautti ja paranti. Pystyyhän sinut elämän eteen toivoasi. Ja nyt, minä en vielä lukenut tätä, vaan luvinko. Mitä? Luvi. No niin, mennäänpä sitten. Täytyy vaimolta kysyä välillä, että muistaako se, mitä minä teetään. Matteuksen evankeliumista luvettiin tällainen kohta. Ja hän, tämä on lähetyskäsky. Tiedätkö, mikä on kehotus ja mikä on käsky? Minä olen armeijan käynyt. Oli vielä kurikomppaniassa. Jos vääpeli tai joku alikestu tai korppi sanoo, että kuule puusinen, tuohon suuntaan 100 metriä. Niin minun teki joskus mielessä kysyä, että huomenna vai tunnin päästä vai milloinka tuohon suuntaan 100 metriä. Vaan se oli tässä ja nyt poistunut. Ja tämä tarkoittaa tämä lähetyskäsky samaa. Menkää. Se ei ole kehotus. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Jos ei mekään olisi julistettu eikä kerrottu tästä raamatullista totuudesta, ei olisi parantunut, ei olisi pelastunut. Ne petkä on pelastunut meidänkin, tai ne on Herran kokouksia, ei ne meillä ole mitään oikeutta. Vaan se on kaikki Jumalan armoa ja Jumalan kokouksia, missä ihmeitä tapahtuu, eikö vaan. Ja käsky on käsky. Ja kehotus on kehotus. Ja sitten seuraava, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Jos täällä on joku sellainen, joka ei ole käynyt uskovien kasteella, tämän jälkeen mät kotit ja soitat pastorille heti. Se on sinulle kuule kehotus. Sä menet niin paljon siunauksia, tottelemattomuus on noituuden synti. Ja noituuden synnissä eletä ja olla. Joka uskoo ja kastetaan, se pelaa. Jos saisi mennä toisen kerran kasteelle, minä menisin, mutta ei saa, kun se raamatullisesti on suoritettu. 5 muista kasteista, jotka ei ole raamatullisia, pyhi poissa, tulee tänne raamatulliselle linjalle ja opi. Ja sitten kun nämä on suoritettu, sitten raamattu lupaa, ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskoo. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia ja parantavat sairaita. Missä nimessä me teemme työtä? Missä nimessä me rukoilemme? Siinä nimessä, mikä on Jeesus tuolla. Siinä nimessä tapahtuu nämä Jumalan ihmeet tänäänkin. Ja minä odotan aina, kuule hartaammin kuin vartija aamun koittoa, että Herra, kun oli Ylivainion kokouksessa 7 kertaa kävi ja vihollinen sanoi, että mikä se luulee tuo Niilo olevansa ensi kertoja kun oli. Niin Pyhä Henki sanoi, että se ei luule mitään, se on sitä, mihin Jumala on hänet asettanut. Ja kun mä menin Niilon rukouttavaksi, ehkä mä puolisen tuntia pyörin sillä lattialla, en luulu enää, vaan minä uskoin, hän oli Jumalan lähettämä mies. Ja näitä tarvitaan, Niilo ja Veikko ja Hilkko ja Pekko ja Maijo ja mitä te olettekaan.
Jumala kun pääsee valtuuttamaan, luulot lähtee ja usko tulee tilalle. Ja uskon kauttahan me jo ymmärrämme, että tämä maailma on rakennettu Jumalan sanalla. Ei se ole itsestään posahtanut, niin kuin jotkut ajattelevat. Vaan se on kuule näkymättömistä Jumalan sanan kautta. Ja tänäkin päivänä, kun Pyhä Henki ottaa tämän sanan ja se ratsastaa sinun luoksesi, se koskettaa sinua, sinä saat avun ja armon oikeaan aikaan. Ja nyt on oikea aika Jeesuksen nimellä. Laitan noin korva, että siellä Jeesus kuuntelee, milloin saan käskysanaa. Lähtee oman seurakuntansa hakemaan pois. Ja mä oon sitä mieltä, että kyllä Jeesus tietää jo. Mutta vaikka Raamatussa, että ei tiedä kukaan muu kuin poika, mutta se on silloin, kun hän liikkui tällä maan päällä, hän ei tiennyt milloin hän niin sitten tulee takaisin, mutta hän sanoo, että niin kuin te näette minun taivaaseen menevän, niin te näette hänen takaisin tulee. Kyllä Jeesus nyt tietää hetken ja päivän. Milloin hän tulee, vaikka ei näin ole kirjoitettu, mutta minä uskon, että hän tietää. Ja sitten, hän on siellä oikealla puolella. Mikä vielä niin tekee ihanakin tämä asia. Hän rukoilee meidän puolestamme ja edestämme. Muistutappas joskus. On se ihana jotenkin, kyllähän Jeesus muistaa, Jumala muistaa, ei siellä ole huono muistisuutta, niin kuin tahtoo meikäläisellä olla jo, että ei aina kaikkia muista, kun pitää muistaa, mutta joskus voit sanoa, että muistapas minua nyt siellä Isän Jumalan oikealla puolella, ja kun olet tosissaan, niin minä olen 100% varma, että kyllä rupeaa virta vuotamaan sinun yllesi päälaista kantapäähän asti, kun olet tosissaan. Aina pitää olla tosissaan näissä Herran töissä ja työssä. Ja sitten viimeinen jae. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialle. Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanaa sitä seuraavien merkkien kautta.